Kyllä, Mecnian kanssa yhteistyö on ylittänyt odotukset, että kaikki on mennyt niin kuin on sovittu, että ei ole tullut yllätyksiä. Nimeni on Juha Kuivila, työskentelen J. Kuivila Oy:ssä kuljetusyrittäjänä. Suoritamme elintarvikekuljetuksia 7 ajoneuvoyhdistelmällä, 1 jakoautolla ja 1 pakettiautolla. Työntekijöitä on tällä hetkellä noin 15 henkilöä. Liikevaihto kuluneella tilikaudella noin 2 miljoonaa euroa. Mecnian kanssa teemme sellaista yhteistyötä, että he päivittävät meidän vakuutuksia tarvittaessa ja ilmoitan Mecnian yhteishenkilöä, jos kalusto muuttuu tai tulee uusia vakuutuksia ja irtisanomiset ynnä muut päivitykset on Mecnian hoidossa. Aiottiin kilpailuttaa vakuutusyhtiöt tosiaan kohonneiden liikennevakuutuksien vuoksi lähinnä. Tarjoukset ei oikein ikinä kohdannut sitten meitä ja niin sitten Mecnian kaveri otti yhteyttä sopivasti ja kysyi, että olisiko halua, että kilpailutaan meklarin ominaisuudesta tehdä vakuutukset. Ja no hyvinhän sieltä lopuksi kävi, että päästiin sinne Mecnian leiriin. Käynnistimme yhteistyön aluksi Mecnia Racin osalta ja sitten lisättiin siihen Mecnia Care-hoitosopimus vuonna 2022. Pois suljettiin vähän ylimääräisiä vakuutuksia ja sitten taas lisättiin vähän sellaisia, mitä tarvitaan. Lähinnä se, että on nyt se oma asiamies siellä Mecnialla, joka tekee ne mun hommat, että mä saan keskittyä tähän itse ydinosaamiseen. Ja mun ei tarvitse murehtia siitä enää siitä, hoituuko vakuutuksia ja muuta. Mecnia suosittelen kuljetusyrityksille. On vastuuvakuutuksia, kuormavakuutuksia ja kaikkia kaskoja, jotka ovat kalliita. Ja mun mielestä se sopii niin kuljetusalalle oikein hyvin. Ja meillä se on sujunut hienosti.